Tehdään tänään porsaanliha chilikastikessa. Leikkaa porsaanliha ohuksi. Salaattia isolle astialle ja valkosipulia. Maustetaan nyt porsaanliha. Lisätään suolaa, valkopippuria, soijakastiketta, tummaa soijakastiketta ja lopussa perunajauho veden kanssa. Nyt sekoitetaan siihen asti kun neste loppuu. Laitetaan nyt öljyä ja toupan kastiketta. Paistetaan nyt hetkeksi ja sitten lisätä vettä. Lisätään vähän osterikastiketta, soijakastiketta, valkopippuria ja suolaa. Kaadetaan sitten lihan sekaan. Kun liha on valmis, kaadetaan kaikki salatin päälle. Lisätään sitten päälle valkosipulia, sisuanipippuria, chilijauhetta ja kevatsipulia. Kaadetaan sitten kuumat öljyt päälle. Muista jättää tykkäyksiä ja seurata tili. Muista jakaa kavereille myös. Laita kommenteihin mitä haluat nähdä seuraavaksi.